Energiasäästöasiat on meille kaikille hyvin tärkeä asia ja nyt me näytetäänkin teille hyvä vinkki, millä niitä energiasäästöjä saadaan tehtyä pienellä investoinnilla. Meillä on kyseessä tämmöinen pin- ja tiivistelista. Tämä listahan on itsessään MDF-runkonen. Se mahdollistaa sen, että on hyvin mittatarkka ja tämä on tosi helppoa asentaa. Ja tämä tiivisteen kiinnitys on tehty tämmöisellä uratekniikalla, eli tässä on ura, mihin tämä tiiviste sitten painetaan, eli tähän ei ole tarvittu käyttää mitään liimauksia tai semmoisia, että se sitten niistä liimauksista irtoisi, eli tiiviste pysyy hyvin paikoillaan tuolla urassa. Tämä tiivistelistan asennushan lähtee siitä, että kun me nyt oviaukkoa tätä ruvetaan laittamaan, niin tietenkin mitotetaan ekaksi tuo oviaukko ja sitten käydään katkomassa sirkkelillä nämä tiivistelistat sitten oikein mittaisesti. Ja silloin kun tätä ruvetaan sirkkelöimään, niin kannattaa ottaa tämä tiivistele täältä urasta pois, koska se saattaa sille, että se sirkkelin terä repäisee sen riakaleiksi. Eli otetaan tiiviste pois, pätkästään sitten toi lista oikein mittaiseksi ja sitten painetaan tämä tiiviste takaisin tänne uraan ja sitten saksilla tai sitten terävällä mattopuukolla niin leikataan toi tiiviste oikein mittaiseksi tuohon. Tämä asennusjärjestys lähtee siitä, että toi kynnys laitetaan tonne ekana, ammutaan kiinni se. Mä nyt käytän viimeistelynaulainta tässä, kiinnitystapana menee aika näppärästi ja sitten sen jälkeen kierretään järjestyksessä toi oviaukko tohon noin ja se on hyvä semmonen nyrkkisääntö, että kun painetaan toi tiivistelista ovilehteä vasten, että silloin kun se puristuu periaatteessa suunnilleen puoleen väliin tiivistettä, niin silloin se on hyvän tiukkuudella. Silloin jos se painetaan liian kiinni siihen, niin silloin se ovi rupeaa pikkasen huonommin, tai sitä on vähän hankalempi saada kiinni. Eli se on aika tärkeää, että se saadaan juurikin puristettua oikealle syvyydelle tuohon ovilehteen kiinni. Se on oikeastaan sitten makuasia, haluuko nämä nurkat vetää jiirisaumoilla vai sitten ihan semmoisilla päittäissaumoilla. Silloin kun on tämmöinen perussiisti suora karmi, niin silloin jiirinurkat on siistin näköiset, mutta silloin jos on pikkasen kiaro se nurkka siellä tai ne karmit, niin silloin voi olla, että niillä puskusaumoilla saa siistimmän näköisen, että se on vähän niin kuin makuasia. Isännöitsijän perusvelvollisuuksiin kuuluu hoitaa kiinteistöjä, kunnossa pitää ja vieläpä niin, että niiden arvo mahdollisesti vielä nousee. Tämä pin- ja tiivistelistan valitseminen osui meidän kohdalta sikäli niin, että se oli kokonaistaloudellisesti edullisin tällä hetkellä olevista tuotteista ja myös tehokkain. Helppo asentaa ja hyödyt, mitä sieltä tuli, vetoisuuden tunne loppui. Sitten hajujen kulkeutuminen, äänien kulkeutuminen siinä samalla. Eli toisin sanoen se, mitä haluttiin, oli asumisviihtyvyyden kohottaminen ja tässä tapauksessa se onnistui erittäin hyvin. Ja tämän listan voi asentaa jopa asukas itse, mutta kumminkin muistaen sen, että isännöitsijällä on aina ilmoitusvelvollisuus kyseisissä parannustöissä. Meidän yhtiössä käytetyt listat, niin asukaspalaute on ollut erittäin positiivista ja näin ollen voin vain suositella sitä muillekin. Sehän pitää aina tietenkin muistaa, että kun näitä tiivistelistoja lähdetään asentamaan semmoisiin paikkoihin, jos on esimerkiksi 2 ovilehteä, niin kuin tässä meidän kyseisessä parvekkeessa oli, tai silloin kun ikkunoita on useampi kuin 1 ruutu siinä, niin silloinhan se asennetaan aina tämä tiivistelista siihen sisempään ovilehteen tai ikkunan ruutuun. Myöskin näitä on erikokoisia pakkauskokoja, löytyy semmoisia tukkupakkauksia, missä on useita listoja samassa, mutta sitten on myöskin tämmöisiin yksityistalouksiin tarkoitettuja pakkauksia, eli siinä on yhteen tämmöiseen ovilehteen kaikki tarvittavat listat, on kynnys, reunalistat ja myöskin toi ylälista, ja näissä yksityistalouspakkauksissa niin näissä tulee myöskin kiinnitystarvikkeet, eli pienet värilliset naulat tulee mukana, eli silloin jos ei viimeistelynaulainta omista, niin myöskin noilla pienillä nauloilla on ihan yhtä helppo asentaa se tuohon oveen toi tiiviste. Näitä tiivistelistoja on useita eri värejä, eli kaikki peruskarmivärit löytyy tästä värimaailmasta. Ja näitä on muutama eri leveyttä, eli yleensä tätä kapeampaa listaa käytetään ikkunoissa ja sitten tätä pykälää leveämpää listaa sitten käytetään näissä ovissa. Tästä helpommaksi ei enää ikkunoiden ja ovien tiivistäminen tule. Ja aika merkittävää on se, että tämä tuote on myöskin saanut Innosuomi-palkinnon.